päättynyt ja viimeinen etappi alkaa, vaikka peli päättyy. Mulla on tässä vieressä Aatu Tuokko, toisen polven pelaaja, ja kerron ensi viikossa. No, hyvä fiilis. Tärkeä voitto meille playereittenkin kannalta ja hyvä peli meiltä, hyvä esitys. Ja näin, saatiin voitto. Mä oon monta vuotta seurannut sun pelaamista juniorista. Kauanko sä oot muuten jo pelattu? 10 vuotta. Oon pelannut, en nyt ihan tarkkaan muistuttu milloin mä aloitin, mutta 10 vuotta. Joo, ja se kyllä näkyy tuossa, että sulla on pallosilta niin mahtava. Sitä on niin makea katsella peleissä, että tänäänkin yksi heitto oli semmoinen, että joo, varma maali tulee tuosta, ja sitten sun käsi tulee sieltä 2 metriä selän takaa ja noukkii. Harjoitteleeko sä paljon treeneissä tämmöistä niinku kurottelua, tai mitä sä teet? No, ei tule kurotusta harjoiteltua, mutta tuota nopeutta tulisi saada vähän lisää. Kyllä aina vähän turhan kiirettä, itseäkin jännittää kerkeen, mutta nipin napin kerkistä. No eihän se mitään haittaa, sen pallon kerkeä löydä vähän myöhemminkin maahan. No, mitäs paljon sä videota kattelit noin, että miten vastustaja liikkuu? Nytkin täällä nyt tänään Rustessa oli aika paljon ulkomaalaisiakin taas molempiin suuntiin. Katteletko tuota videota? No joo, kyllä sitä vähän tuosta alkuviikosta katseltiin ja sitten tänään tuosta aamupäivästä vielä kerkesi tsiikaamaan vähän, mutta ei mitään ihmeellistä ollut ja oltiin valmistauduttu viikolla, niin ei mitään erikoista. Okei, ja viikon päästä on sitten kotona Kotka, vähän erilainen vastuus ehkä kuin tänään, mutta millä mielellä sinne? No hyvällä mielellä, tästä on hyvä jatkaa ja nyt palautellaan pari päivää sitten vähän filmiä ja treeniä, niin eiköhän se siitä. Okei, kiitoksia sulle, ei muuta kuin tsemppiä. Jes, kiitoksia. No niin, viimeinen etappi Virokin stadion ja nyt on vieressä vastustajajoukkueen parhaimmistoa, laitahyökkääjä ja Uhjainen. Mitkä fiilikset nää äkkiä pelin jälkeen? No tietysti pettynyt häviä ja lopputulos on sitten olla vähän niin kuin päinvastoin, mutta ei mitään. Tietää meille lisää hommia ensi viikolla. Meillä on aika makea tuo hyökkäys. Tultiin yksikin drive, niin oliko 2 heitolla päästä päähän ja noin poispäin. Teillä on nopeutta ja muuta, mutta jotain vielä jäi klikkaamaan, ettei saa kaikkien driveja maaleihin asti. Että onko maalilinja hyökkäys tai joku, mitä petrataan? No varmaan suurin petrauksen kohde on toi niin kuin meidän mentaalipuoli. Että aika paljon me tehtiin niin kuin virheet siinä alkupuolella peliä, että ei ollut ihan personelit kaikille selville. Ja ne vaihot ei mennyt ihan niin smoothisti kuin olisi pitänyt ja sitten vähän ammuttiin itseämme jalkoja tietysti rangaistuksille tuommoisille. Pitää vaan niinku saa pakka kasaan ja tehdään sitä mitä me tehdään, niin kyllä me saadaan se tulos käännettyä toisinpäin. Joo, teillä on aika nuori joukkue, että siinä mielessä niin aikaa on siinä mielessä paljon tietenkin, kauan monikin pelaa, mutta mikä sun, niinku, onko henkilökohtaiset tavoitteet maajoukkueessa vai mitä olet niinku tavoittelemassa NFL tai yliopisto ehkä enää? Niin no, kyllä se alkaa vähän ehtoon puolella olla tämä meikäläisen ura niin kuin jen puolesta, mutta pelataan ainakin vahteras niin pitkään vaan kun paikat kestää ja koetetaan pysyä maajoukkojen ringissä vielä jatkossakin, niin siihen tähdät. Okei, hieno. Kuka teillä on seuraavana? Seuraavana taitaa on Wolverines. Okei, eli paikallispeliä kiehuntaa siellä sitten. Millä eväällä sinne? No, paikallispeli tietää, että sieltä tulee ehkä jopa vielä fyysisempi peli vastaan kuin tämä oli, vaikka tämäkin fyysinen totta kai oli, mutta paikallismatsi on aina paikallismatsi, että siinä pelataan Helsingin Herrukasta. Lähdetään voittaa se matsi, pistää pikkuisen kuntoon ja tehdään maali. Okei, viimeinen etappi, kiittää ja hei, tsemppiä kauheasti jatkoon ja onnea ja oli kätsellä. Kiitos.